Farengar, I think I've found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in with all the details. So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh yes, he must be referring to my research into the dragon. Tämä on ylimielinen heppu. Yes, I could use someone to fetch something for me. Well, olisi pitänyt mennä juttelemaan tämän kanssa fetch, ennen kuin toi, I really mean toi delve into a dangerous tuli. Ruin in search of se an sanoo, ancient stone tablet that may or may not actually be there. Sä et ole oikein hyvä heppu tähän näin. Mene leikkimään tai jotain sinne suuntaan. Sellainen fiilis mulle aina tulee joskus, kun menee ennen sitä juttelemaan. Se ei niinku tajua, että tässä on the man who can help. Either way. Just tell me what you need me to do. You are eager to begin your adventure. Excellent. The sooner begun, the sooner done, eh? I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow. A dragon stone, said to contain a map of dragon burial sites. Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself. Fair enough. Off to Bleak Falls Barrow with you. The Jarl is not a patient man. Neither am I, come to think of it. Need it quickly, before it's too late. Of course, Jarl Balgruuf. You seem to have found me an able assistant. I'm sure he will prove most useful. Succeed at this, and you'll be rewarded. Whiterun will be in your debt. Oh, I thought you were already on your way to Bleak Falls Barrow. Yeah. Kaikki tehdään. Off to Bleak Falls Barrow with you. The Jarl is not a patient man. Neither am I. Still here. Nyt I'll show you what I know. Hieman jekkuja. Ei mulla raha. Damn. Totta. Olenpas minä tyhmä. Dragons I can handle. But this talk of dragons? World gone mad, I say. Looking for my husband, Nazim? Check the Jarl's backside. Mennäänpä suoraan Bleak Fallsiin. Yes, house car. We'll leave immediately. It's just us against them. Nää oli näkymättömyys. Vittuja. Nämä tämmöiset lunamopit. Mitkä? Mitkä liian perhoset? Yökköset.
Kuka tää heppu on? This is my treasure. Scavenger. Interesting. I'm not kidding. I'll hurt you. I'll hurt you too. This is my treasure. Never should have come here. Jännä heppu. En oo ennen nähnyt. Imperial bow. I've got your back. What do you want me to carry? Sä voit ottaa ton nytte. Ja ton ja tuon. Noin. Ole hyvä. Lead on. Semmi monta heppoa tappanut toi äskeinen kaveri. Tai löytänyt kuolleena tällaisesta paikasta tai jotain. Jännää. I'm right behind you. What do you want me to carry? Let's get going then. Save. Leveli. Kappas vaan. Olisi kiva pystyä juoksemaan ihan näin huoletta näin tiukkaa ylämäkeä ylös. Näinkin pitkää matkaa.
Missä se on toinen? Nice one. Pitäis etsiä ne kaksi muuta. Ei näe tässä sumussa ja tuiskeessa. Mä oon ihan varma, että ne spottaa, mutta ennen mä spottaan ne. Tossa noin. Ai. Niin on hyvä. Mitä se heppää? Tuolla. Mä oon huono tässä. Miten mun menee näin mut ohi? Eli... Kylläpäs mä oon huono. Oikeesti. Sitten kun se vetää tosta, niin mä ammun. Just cause. Eberhän se ei kuollutkaan.
Whoops. Ooh, that was close. Kermis, kola. Kermis, ja fish. Täällä on liian hyvä. Mä en niihin lyömään näitä. Arke's sake. You, over here. You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up. Where's the golden claw? Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the hall of stories. I know how they all fit together. All right. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Yeah. Fine, let me see if I can catch you down. Sweet breath of Arcade, thank you. No problem. Just, yeah. It's coming loose. I can feel it. Yes, I had to examine it. Why should I share the treasure with anyone? Näin haetaan kultainen juttu. Claw, siis kultainen. Miksei mulle tuu suomenkielisiä sanoja mieleen? Osaan suomea todella huonosti, kuten huomaatte. Eteenpäin. Don't like the looks of this. Yeah. Täällä on vähän näitä kuolleita. Ja millä järjellä meni ohi? Kuole. Oliks täällä muita? Story. Ei se näytä. Nope. It's not an undead. It's a dead person. Toi on elävä.
Ja sekin osuu seinään, selvästi. Mitä? Tää oli kolmas. Ei helvetti. Noin. Päästiin siitäkin. Tämä peli on julma. Mä en osaa. Mene Findal siitä. Et mene. Okei, selvä. Höh. Mä oisin halunnut nähdä. Osuiskohan tää? Oo, osui. Yes. Kerrankin. Lopeta. That's not fair. Käyttää moisia. Tuolla on miekka. Tai jokin. Kyllä. Siellä on raskaan. Toikin on joku. Niin, tämän seinä. Melkein pääsit pois. Siihen jäit jumiin. Can you train me to be better at archery? I'll show you what I know. Hehe. Noin. What do you want me to carry? Sitten otetaan rahat takaisin. Tehdään uusi. I'll show you what I know. What do you want me to carry? I'll show you what I know. What do you want me to carry? I'll follow. Joo, tosiaan Findal voi reenata Archerin level 50 asti. Ja se on mun mielestä aika kova juttu. Still here. I'll show you what I know. What do you want me to carry? Vähän huijauksen kaltaista, mutta I'll show you what I know. En kuitenkaan sanoisi, koska kaikkia skillejä ei kuitenkaan saa ihan tälleen tehtyä. What do you want me to carry? I'll show you what I know. Oli. I'm right behind you. I'll show you what I know. Joo, joo. What do you want me to carry? I'll show you what I know. Nähän kohta, kun mä oon hankkinut nää loputkin. Niin, eli tähän kohtaan taisi loppua rahat. Kahta vaille 50. Eiköhän jatketa matkaa. Napataan rahat jostakin. 12 kultaa tarttisi, että saisi viimeiset. Eiköhän ne jostain tule nopeasti. No, siinähän oli. Jutellaan. Still here. I'll show you what I know. What do you want me to carry?
All right, what is it? Yeah. What do you need? Still need me to do something? I've got your back. What do you want me to carry? Ai kato, saatiinko me tos... Let's get going. Tos just... Joo. Eli joo. Juu, näin. Päästään käyttää perkkejä. Steady hand on kova. Power shot on kova. Eiköhän tää ollut noilla. Selvä. Tämäkin. Wow. Oops. Still here. Ammuksia. What do you want me to carry? New. Tannetaan sille nämä. You lead, I'll follow. Mä en tiedä miten nää toimii. Mä en oo yleensä näiden kanssa. Seuraajien kanssa. Että onks niillä loputtomat ammukset tai jotain. Ei mitään käsitystä. Mutta joo, tähän taitaa loppua tältä erää. Tästä jatkuu ensi jaksoissa.